Tällä videolla tarkastelemme oman toiminnan johtamista ja itsensä johtamista. Minun nimeni on Heidi Stenberg, työskentelen Metropolia ammattikorkeakoulussa muun muassa johtamisen lehtorina. Kanssani keskustelemassa tänään teemasta on Sanna Pussinen Terveystalosta. Tervetuloa, Sanna. Kiitos. Oman toiminnan ohjaamisesta ja itsensä johtamisesta on tehty monia tutkimuksia ja selvityksiä, kuinka tärkeitä ne ovat nykypäivänä jokaisen työntekijän työn kuvassa. Oman työn pirstaloituminen ja monipuolistuminen haastaa meitä joka päivä tässä. Aloitetaan aiheeseen paneutuminen pohtimalla hiukan arjen sujuvuutta. Oman toiminnan johtamisessa ja itsensä johtamisessa yleensäkin sillä motivaatiolla on suuri merkitys. Ja on todettu useassa selvityksessä, että erityisesti nuoremmilla sukupolvilla tällä on suuri merkitys. Miten, Sanna, itse arvioisit sun omaa toimintatapaa työssäsi tästä näkökulmasta? Mikä motivoi nimenomaan sinua omassa työssäsi? Joo, omassa työssä ihan arjen tasolla motivoi se työn monipuolisuus, jatkuva muuttuminen ja sopiva haasteellisuus. Ei ole kahta samanlaista työpäivää oikeastaan aamulla, kun lähtee töihin, eli tänä päivänä avaa koneen, niin ei oikeastaan tiedä, että mitä sieltä on niin kuin tulossa. Se motivoi, se haastaa, mutta se voi olla joskus kyllä myös estekin. Ja se on varmaan niin kuin työelämätaidoissa myös se semmoinen epävarmuuden ja keskeneräisyyden sietäminen, niin iso teema. Joo, ja arjessa on sitten tietysti se haaste aina, että siellä on paljon tehtäviä, mitkä ei ole niin motivoimia, mutta ne vaan pitää tehdä. Kyllä. Niin miten sä itse motivoit sit itseäsi tekemään niitä vähemmän kiinnostavia tehtäviä? Joo. Ehkä se semmoinen vähemmän kiinnostava tehtävä on yhtä kuin ne rutiinit. Eli rutiinit omassa työtehtävässä, jotka toistuu päivittäin, viikoittain tai kuukausittain. Niin itse olen ratkaissut sen niin, että mulla on hyvä aikataulutus. Eli suunnittelen työni niin, että ne rutiinit on siellä ja sitten se muu semmoinen päälle tuleva, mitä ei pysty ennakoimaan, niin rakentuu sitten niiden ympärille. Joo, kuvasitkin aika hyvin just sitä, että kuinka siellä arjessa on niitä akuuttistikin muuttuvia tilanteita ja just ehkä se, että informaatiotulva eri viestintäkanavien kautta niin on todellakin läsnä siellä arjessa ja joudutaan suunnittelemaan sitten vähän erilaisilla aikajänteillä niitä tehtäviä ja priorisoimaankin muuttuvia tilanteita päivittäin. Ja viittasit jo tässä tuohon ajanhallintaan ja siihen suunnitteluun, niin onko sulla jotain, mitä vinkkejä erityisesti tähän ajanhallinnan suunnitteluun haluaisit antaa? Joo, kun teillä on se oma kalenteri ja suunnitelma, niin sen kunnioittaminen, niistä ajoista kiinni pitäminen on ihan kaiken A ja O. Itselläni on työuraa jo aika monta vuotta työterveyshuollon puolella takana ja tämänkin asian olen oppinut kantapää kautta. Eli kukaan ei ole korvaamaton, ne työt eivät lopu, ne eivät työterveyshuollossa, kun ei olla akuuttien asioiden äärellä, niin kukaan ei tavallaan vahingoitu siinä, jos jatkat huomenna. Eli se terve rajan vetäminen ja sen oman ajan ja työajan kunnioittaminen. Jos vielä ajatellaan tätä arjen sujuvuutta, niin millaisia tavoitteita asetat itsellesi tästä näkökulmasta ja miksi asetat sellaisia tavoitteita? Joo, joka työssä on hyvä olla tavoitteita, tulee ne sitten työnantajan puolelta tai omasta henkilökohtaisesta kehittymisen tarpeesta, motivaatiosta. Itselläni tulee tietysti työnantajan ja työtehtävän puolesta annettuja tavoitteita, jotka sitten onneksi saan itse tavallaan miettiä, kuinka se toteutetaan. Ja tietysti siinä on sitten joku mittari. Ja kun pääset sitten sinne tavoitetasolle, niin voi ajatella, että onnistuu. Mutta myös omassa roolissani, kun ohjaan työn tekemistä sisällöllisesti tässä pääkaupunkiseudulla, niin se motivointi, arjen onnistuminen ja suora palaute,
niin se myös motivoi. Eli periaatteessa näkee heti oman käden jäljen, vaikka ei sitten semmoista niin kuin käsillä tekemistä niin sanotusti olekaan. Seuraavaksi voitaisiin lähteä tarkastelemaan hyvinvointia osana itsensä johtamisen taitoa. Viittasitkin jo tuossa aiemmin siihen. Ja jos ajatellaan oman toiminnan ohjaamista, niin sehän todella sisältää kyvyn arvioida omaan hyvinvointiin vaikuttavia tekijöitä. Ja toisaalta viittasit just siihen itsensä johtamisen taitoon, että pitää myös ehkä osata kieltäytyä työtehtävistä, jotka ei ole yrityksen tai organisaation strategian merkityksellisiä sen kannalta tai aiheuttaa turhaa stressiä tai ehkä myös se, että pitää tunnistaa se, mitkä tekijät tukee sitä omaa hyvinvointia ja työssä jaksamista. Lukuisissa tutkimuksissa on todettu, että se hyvinvointi vaikuttaa oleellisesti myös työn tehokkuuteen. Ja näin ollen koko sen työyhteisön hyvinvoinnin kannalta on merkittävää, että jokaisen työntekijällä on sitten kykyä toisaalta tunnistaa sitä omaa hyvinvoinnin tilaa ja myös sitten toimia niin, että tukisi sitä omaa hyvinvointia, ja siihen tietysti lukee myös sitten nämä stressinhallintakeinot. Miten nyt itse, jos ajatellaan sun työtä, niin miten sä huolehdit sun omasta työssä jaksamisesta? No kuten tuossa aikaisemmin jo sanoin, niin se hyvä riittävän aikainen suunnittelu, ne rutiinit ja siihen sitten rakentuva se muu, ei niin hallittavissa oleva työtehtävä. Mutta sitten sen yksittäisen työpäivän, yksittäisen työtehtävän, niin kun asiantuntijatyötä niin kun itse teen, niin se riittävä tauotus. Eli se, että ei kukaan pysty tekemään vaikka 8 tuntia ilman tauotusta, ruokaa, juomaa, jalottelua, raitista ilmaa, töitä. Eli se on ihan kaiken A ja O, että tauottaa sitä työtään ja pitää myös niistä tauoista kiinni. Arvostaa sitä omaa hyvinvointiaan, ja siitähän se tehokkuus tulee. Ei sillä työpäivän pituudella, vaan sillä, että mitä saat aikaa sen työpäivän aikana. Tosi hyviä vinkkejä. Vinkkejä kyllä ihan jokaiselle olet tunnistanut ja saanut varmasti siitä nyt sitten kokemustakin. Kyllä. Oikein hyvä. Mä nostaisin myös sit vielä tähän sellaisen todella päivän polttavan teeman, kun se, että työelämä menee aika lujaa eteenpäin. Meillä on uuden oppimisen haaste läsnä ihan kaikissa työtehtävissä. Kyllä. Ja osaamisvaatimukset muuttuu tosi nopealla vauhdilla. Ja tämä on, jos ajatellaan organisaatioiden näkökulmasta, niin tosi tärkeää, ja toisaalta organisaatio on sen lisäksi, että on tunnistettava nämä tarpeet, myös mahdollistettava se uuden oppiminen työntekijöille. Kyllä. Ja sitten taas toisaalta myös yksilöiden näkökulmasta tämä on tosi tärkeää, että tunnistaa, että miten minä hallitsen nämä mun omat työtehtäväni, koska ne myös vaikuttaa siihen meidän työssä jaksemiseen ja työhyvinvointiin. Miten ajattelet osaamisen kehittämisestä nyt nimenomaan omalla kohdallasi ja miten konkreettisesti myös sitten kehität omaa osaamistasi? Joo, oma osaamisen kehittäminen, mä näen sen moniulotteisena. Siinä on itsellä vastuu, eli työntekijällä ja myös niin kuin työnantajalla. Eli tätä, mitä kuvasit juuri, että ne haasteet, kun jatkuva muutos on tämän päivän normaali, että kuinka niin kuin pystytään pitää kiinni siitä, että jokaisella työntekijällä on se riittävä osaaminen. Ja toisaalta sitten, että on sen osaamisen kehittämis, joka motivoi taas siihen työn tekemiseen ja vaikuttaa työhyvinvointiin ja hyvinvointiin. Niin itse opiskelen, välillä menee tutkintoon ja välillä sitten tietysti sen työn sisällön eli substanssin asioiden niin kuin päivittämiseen. Ehkä viimeiset vuodet juurikin kiitos koronan, niin on mennyt näihin erilaisten etäpalveluiden ja etäyhteyksien, etävälineiden ja niihin liittyvien asioiden parissa. Digitalisaatio otti aikamoisen harppauksen. Ja työnantajan näkökulmassa, jota myöskin tietysti sitten edustan, niin sillä on aika vahva
työsuojelullinenkin merkitys, että tarjotaan ja pidetään niin kuin yllä sitä riittävää osaamista, niin siinä on lähiesihenkilötyöllä. Eli se vuorovaikutus, keskustelu, saada toinen myös tunnistamaan itsessään niitä kehittämisen kohteita, niin sillä on tosi tärkeä rooli. Kyllä, varmasti molemmilla on vastuu siitä. Miten sä näet, että kumman pitää ottaa aloite siitä, että hei, että nyt osaamista on päivitettävä, vai onko se tämmöinen veteen piirretty viiva, että kumpi tahansa voi nostaa asian esille? No, ihanne tilanne olisi se, että se olisi tasavertainen ja molemmat tunnistaa. Työnantajalla lienee se juridinen vastuu, että nostaa, mutta myös se, että rohkeasti toisin sen, että hei, nyt koen, että tässä on tullut muutoksia ja välineet tai asiat ei ole ihan ajantasalla. Tai tulee joku uusi mielenkiinnon kohde, jota haluaisin ehkä opiskella tai päivittää tietoa, joka hyödyttää taas työn tekemisessä, niin rohkeasti ottamaan esille ja kertomaan sen tarpeen. Kyllä, tämä on todella, jos ajatellaan tätä oman toiminnan ohjaamista ja itsensä johtamista, niin monisyinen kokonaisuus. Ja jos ajatellaan, niin toisaaltahan motivaation ja kiinnostuksen rakentaminen on siinä läsnä, ajanhallinta, oman työn suunnittelu, omien työskentelytapojen arviointi, työn haasteiden tunnistamista. Kyllä. Oman jaksamisen arviointia, stressinhallintaa, hyvinvoinnista, huolehtimista. Nyt puhuttiin osaamisen kehittämisestä ja nostaisin sitten ehkä vielä tuolta tutkimusten kautta projektityöskentelytaidot. Kyllä. Sellaisiksi tärkeiksi, mitkä tähän oman toiminnan johtamiseen liittyy. Sitten toisaalta myös voidaan kuvata vähän erikin tavalla tätä oman toiminnan johtamista kykynä ohjata omaa toimintaa niin, että saa itselle ja muille merkityksellisiä asioita aikaiseksi. Ja sitten myös siihen ehkä vielä linkkautuu se, että myös voisi nauttia työstä ja elää tasapainosta elämää. Et aikamoinen kokonaisuus. Kyllä. Itsensä johtaminen on. Onko sulla jotain vielä mielessä, mitä haluaisit tähän liittää? Jotain ajatuksia, mitä vielä heräsi vai? No ehkä se, mikä niin kuin tämän päivän työelämässä, kun on tavoitteita, niin sen oman tavoitteen riman asettaminen ei liian korkealle. Eli ole itsellesi niin kuin riittävän hyvä. Toiset työtehtävät vaatii enemmän panostusta kuin toiset. Kaikkien ei voi mennä samalla intensiteetillä. Ja joskus se 7 työ on ihan riittävän hyvä. Ja joskus annat sitten niin kuin enemmän. Eli tavallaan se tietynlainen niin kuin armollisuus omaa tekemistä kohtaan, niin sekin auttaa tosi paljon eteenpäin ja tukee sitä hyvinvointia. Kiitos, Sanna. Kiitos. Näillä vinkkeillä mennään eteenpäin. Kiitos.